Tervetuloa kuvamatkalle Valkeasaareen, Suomen entiseen rajapitäjään. Se oli kulttuurinen sulattamo, jossa eri kielet, uskonnot ja elämäntavat kohtasivat. Ruotsin valtakauden loppuminen merkitsi myös, että tästä entisestä Ruotsin syrjäseudusta tuli valtakunnan pääkaupungin lähialue, jossa Pietarin syke tuntui ja jonne uudet kulttuuriset virtaukset heijastuivat. Samalla kasvoivat myös ihmisten ansiomahdollisuudet. Mutta rajamaana Valkeasaari joutui ottamaan vastaan myös neuvostoajan myllytykset ja sodat. Suomessa Valkeasaari muistetaan etenkin jatkosodan taisteluista. Valkeasaaresta tuli monen suomalaisen sotilaan viimeinen taistelupaikka. Valkeasaari oli tärkeä Suomen ja Venäjän myöhemmin Neuvostoliiton rajan ylityspaikka vuosina 1812–1939. Siinä kulki ennen viimeistä sotaa Suomen ja Neuvostoliiton välinen raja. Valkeasaareen kuului aikaisemmin myös Siestarjoen teollisuuskeskus ja kylpyläalue. Seutu oli enimmäkseen alavaa tasankoa, jonka keskellä kirkonkylä kohosi korkealla harjanteella. Sieltä avautuvat näkymät Suomenlahdelle saakka. Tarinan mukaan Valkeasaaren nimi juontaa juuri tästä. Vihreä metsä keskeltä kohova kirkonkylä hohti kirkkaana vaaleana saarekkeena. Toisen tarinan mukaan Valkeasaari on saanut nimensä Siestarjoen rannoilla keväisin valkoisena kukkivista tuomista. Maantie kulki matalakasvuisen metsän läpi. Siestarjoki kiemurteli ja virtasi paikoin jopa vastakkaiseen suuntaan. Rannat olivat hyvin jyrkkiä. Tässä harvinaisessa ilmakuvassa näkyy Akkasen kylä. Valkeasaaren luterilainen seurakunta syntyi vuonna 1734, kun se erosi Toksuvan seurakunnasta. Suomalaisia jäseniä oli enimmillään noin 2500. Vuonna 1926 Valkeasaaren kirkon kylässä asui 421 suomalaista, 34 venäläistä ja 3 latvialaista. Suomen suuriruhtinaskunnan aikana Suomen ja Venäjän välinen raja oli tulliraja, kuva sympaattiselta Siestarjoen tulliasemalta. Rajajoki virtasi Suomen ja Venäjän välisenä rajana vuosisatojen ajan. Pähkinänsaaren rauhasta vuonna 1323 lähtien vuoteen 1939 saakka. Suomen ja maailman suurimpiin valtioihin kuuluvan Venäjän rajaksi ei tarvittu mahtavaa virtaa, pahainen puro riitti. Kuitenkin se toimi kulttuurien, kielten ja uskontojen jakolinjana. Kuvan lapset kahlaavat Suomen puoleisella rannalla. Suomesta Valkeasaareen pääsi junalla jo 1800-luvun lopulla, kun Riihimäki-Pietarin rata otettiin käyttöön keisari Aleksanteri II nimipäivänä 11. syyskuuta 1870. Junaliikenne oli 1900-luvun alussa varsin vilkasta. Matkustajajunia kulki päivittäin 40 vuoroa talvisin ja kesäkuukausina 60. Matkustajat tarkastettiin ja tavarat tullattiin rajalla. Matkatavaroiden tarkastus kesti parisenkymmentä minuuttia. Valvontaa asemalla piti 8 kasakkaa ja 1 poliisi. Valkeasaaren asemalla vaihtui myös junahenkilöstö. Venäläiset santarmit ylläpitivät järjestystä Pietarista Valkeasaareen ja siitä eteenpäin vastuu siirtyi suomalaisille. Konduktöörejä pestatessa suosittiin suomen kieltä taitavia, joten oletettavasti myös inkeriläisiä oli joukossa. Raja kulki keskellä rautatiesiltaa. Vallankumouksen jälkeen venäläiset maalasivat sillankaiteet punaisiksi, mutta suomalaiset maalasivat iltahämärissä oman puolensa palkit valkoisiksi. Valkeasaaren asema oli kävelymatkan päässä rautatiesillalta. Kuvaluotat ovat retkellä Rajajoella vuonna 1925. Tätä pidemmälle he tuskin pääsivät. Ei riittänyt, että sillan eteläisen puolen parut hehkuivat punaisina. Myös Valkeasaaren nimi muuttui Punasaareksi vuonna 1922. Vanha nimi palautettiin vuonna 1940. Tämä kuva on kuitenkin vielä tsaarin ajoilta. Neuvostoliittoon 9-vuotiaana vuonna 1933 mummonsa kanssa matkustanut Kyllikki muistelee tuloaan tulliin. Saavuimme Valkeasaareen, siellä oli tulli. Hämärästi muistan tullihuoneen. Se oli kuin varasto tai lato. Siinä oli pitkä pellillä päällystetty pöytä kuin tiski. Me olimme yhden puolen ja 3-4 tai enemmänkin naisia toisen puolen. Meillä oli paljon käsitavaraa. Meille puhuttiin kovaa. Ei me mitään ymmärretty. Paikalle tuotiin jonkinlainen tulkki, mutta ei ymmärretty sitä suomen kieltä, mitä puhui. Kaikki olivat kuin ampiaiset meidän kimpussa. Kovin käsillä huidottiin ja tulkki käänsi.
Ei Neuvostoliitossa kukaan tarvitse tällaista tavaramäärää. Neuvostoliitossa ei ole herroja eikä pursuja, ja vain herrat ja pursut tarvitsevat tällaisia tavaroita. Tulkki käänsi, ja virkailijat huitoivat käsillään. Ottivat pois kahvit, antoivat pitää 3 appelsiinia. Rajajoelle valmistui vuonna 1917 arkkitehti Bruno Granholmin suunnittelema asemarakennus, jota kehuttiin Suomen kauneimmaksi. Neuvostoliitossa ei haluttu olla Suomea vaatimattomampia. Vastavetona Valkeasaareen valmistui vuonna 1934 portiksi proletariaatin paratiisiin tämä arkkitehti A. Stepanovin suunnittelema monumentaalinen asemarakennus. Vastaavia asemasotia tai ainakin maaotteluja on käyty muillakin rajoilla. Rautuun rakennettiin vuonna 1917 tarpeisiin nähden täysin ylimitoitettu asema. Syrjäisen ja vähäväkisen pikkupitäjän rautatieasemasta tuli Suomen 3. suurin Helsingin ja Viipurin jälkeen. Raudun asemahallissa matkustajien ei tarvinnut miettiä turvavälejä odotellessaan paria päivittäin kulkevaa matkustajajunaa. Rakennuksessa oli pituutta 84 metriä ja korkeutta 17,5 metriä. Myös Ahvenanmaalla Suomeen tulijoita tervehtii Engelin ja Passin suunnitelma Eckerön hulppea postiasema, vaikka pienempikin kioski olisi riittänyt. Tämä kuva Rajajoen yli riukoa pitkin taitelevasta miehestä on noussut Inkerin pakolaisuuden symboliksi. Se esiintyy monessa kirjassa, mutta kuvan tarkempi lukeminen paljastaa ristiriitoja. Miehellä on kädessään parabellum pistooli. Aseen kanssa saapuva pakolainen olisi varmaankin saanut paljon karumman vastaanoton kuin tulla ikuistetuksi paikallisen paparazzin kuvaan. Myytti urheasta inkeriläispakolaisesta murenee lavastetuksi propagandakuvaksi. Lavastus sinetöityi, kun arkistosta aivan sattumalta löytyi kuva samaa riukua kulkevasta pyssymiestä, joka tunnistettiin edellisen veljeksi Matti Sovoksi. Kuva voisi olla tottakin, sillä rajan yli liikkui luvattomia kulkijoita. Valkeasaaren asukkaat käyttivät itsekin pitkospuita säästäkseen aikaa, ettei tullissa tarvinnut odotella. Salakuljetus oli yleistä ja se ammattimaistui, kun Suomen itsenäistymisen jälkeen tavaroiden virallinen vienti Venäjälle lakkasi. Sen korvasi salakuljetus. Tuottoisinta oli, kuten nykyisinkin, ihmisten, viinan ja huumeiden salakuljetus. Suomessa vuonna 1919 voimaan tullut kieltolaki kasvatti viinan salakuljetusta. Venäjällä huumeiden käytöstä tuli 1900-luvun alussa osa eliitin ja boheemin kulttuuria. Huumeita kuljetettiin Suomen kautta itärajan yli ja markkinoita riitti. Ensimmäisen maailmansodan ja vallankumouksen jälkeen huumeiden käyttö Venäjällä levisi myös työväestön piiriin. 1920-luvun alussa pikkupojat myivät kokaiinia Pietarin toreilla. Todellisia rajaloikkareita olivat ylikersantit Antti Vorho ja Mikko Pöllä. Vorho oli Mannerheim-ristiritari numero 99 ja Pöllä numero 120. Molemmat olivat syntyisin Valkeasaaresta ja kahlasivat pakolaisina Suomeen 1930-luvun alussa. Vorho oli vielä Neuvostoliiton kansalainen, kun hänet nimitettiin ritariksi. Molemmat miehet toimivat jatkosodan aikana kaukopartiotehtävissä ja tekivät lukuisia ja pitkiä partioretkiä vihollisen selustaan. Kumpikin ritari muutti sodan jälkeen Ruotsiin ja vaihtoi nimensä Vorho Walbruksi ja Pöllä Robert Bramperiksi. Vorho työskenteli Ruotsissa puuseppänä. Pöllän elämä jatkui seikkailurikkaana. Hän muutti Ruotsista Venezuelaan, jossa työskenteli tarjoilijana Ruotsin suurlähetystössä ja pyhimysten kuvien myyjänä, maanviljelijänä sekä rakennusurakoitsijana. Vuoden 1954 ammunnan MM-kisoissa Caracasissa Pöllä toimi Suomen joukkueen tulkkina ja oppaana. Hän palasi Suomeen vuonna 1964. Valkeasaaren kirkkokylä ei ollut kovin suuri paikka. 1800-luvun lopulla siellä oli kirkon lisäksi pappila, postiasema, majatalo, kapakkakauppa sekä volostin hallinto. Paikkakunnalla oli runsaasti teollisuutta, kuten Kai Danovin suun omistama paperitehdas, Volhinin suvun uumassa tehdas ja kuparitehdas. Lähellä Siertarjoella oli Venäjän suurin asetehdas. 1900-luvun alussa Valkeasaarella toimi 7 kilometrin säteellä 3 tiilitehdasta. Tipunnassa oleva vuonna 1880 perustettu tehdas työllisti 200 henkeä. Suomen rajan tuntumassa Retukylässä toimi Hartsevin veljesten tiilitehdas.
Tilanomistajien listoista ilmenee, että Inkerin suomalaisia työskenteli kartanon tehtailla. Nimiä näkyy muun muassa Ille, Paakki, Reponen, Ukkonen, Haaltsonen, Kähäri, Kokko ja monia muita. Retukylän tiilitehtaalla oli 100 työntekijää. Viimeiset tiilet poltettiin vuonna 1914. 1930-luvun alussa Retukylän maito- ja vihannesviljelijät perustivat maatalousartelin, joka yhdisti 85 kotitaloutta. Kollektiivilla oli myös pieni saha. Kylä oli olemassa vuoteen 1936 asti, jolloin kaikki asukkaat häädettiin ja kylä tuhoutui. Retukylästä on säilynyt huvila-asutuksen tutkijan V.K. Simanskin vuonna 1892 tekemä kuvaus kylän soveltuvuudesta lomailutarkoituksiin. Hänen mukaansa kylää ympäröivä alue on matalaa, aukeaa, suoperäistä maata. Yksikerroksiset talot ovat hajallaan peltojen keskellä. Kylä on köyhä. Kolmen virstan päässä on Siestarjoen asetehdas. Kesävieraita ei pidetä, koska datsoja ei ole. Ei olisikaan erityisen miellyttävää viettää lomaa rähjäisissä hökkeleissä, etenkin kun otetaan huomioon, että pihat ovat likaiset ja niillä säilytetään lantakasoja. Maatalous ja maidontuotanto oli inkeriläisten talonpoikien pääasiallinen elinkeino, vaikka tilat olivat pieniä ja karjaa vähän. Lehmiä oli yleensä 1-5. Maitoa tuottavia talouksia oli yli 600. Maitotaloustuotteita vietiin myös Pietariin myytäväksi. Eri sivuelinkeinoilla oli tärkeä sijansa toimeentulon lähteinä. Niitä oli monia orpolasten kasvattajista vossikkakuskeihin. Inkeriläiset olivat myös kauppiaita, seppiä, ompelijoita ja tynnyrintekijöitä. Miehet kävivät rakennustöissä Pietarissa. Neuvostoaikana talonpoikien maatilat kansallistettiin. Kollektivisointi käynnistyi 1920-luvun loppupuolella. Valkeasaaren asukkaat siirrettiin pois rajaseudulta 1930-luvun puolivälissä. 2000-luvulla Konnunkylän paikalla levisi kaalipelto. Pelloille oli käyttöä myös sota-aikana. Jatkosodan aikana suomalaiset sotilaat nostivat valkeasaarelaisten pelloilta perunat. Krostatinlahden rannalla sijaitsevalla Siestarjoella on mielenkiintoinen historia ja vaikutus Suomen rajojen piirtymiseen. Siestarjoki oli jo tsaarin aikana pietarilaisten suosima kylpyläkaupunki. Sinne pääsi Pietarista näppärästi junalla. Nykyisin Siestarjoki on noin 40 000 asukkaan kylpyläkaupunki. Tsaari Pietari ensimmäinen rakennutti Siestarjoen suulle padon sataman ja Luoteis-Venäjän suurimman ase- ja ankkuritehtaan. Rakennustyöt alkoivat vuonna 1714. Tsaari itse osallistui tehtaan avajaisiin 27.1.1724. Omia tarpeitaan varten Pietari ensimmäinen rakennutti paikkakunnan tiilistä Siestarjoelle palatsin 1714-1725. Tyyliltään tämä tupka oli yksinkertainen ja muistutti enemmänkin kartanoa kuin palatsia. On arveltu, että tsaari halusi itselleen intiimin levähdyspaikan Pietarin kupeesta. Palatsin tarina päättyy kuitenkin lyhyeen. Pietarin kuoleman jälkeen se hylättiin jo vuonna 1727. Arvokkaat tavarat, myös ikkunat, korjattiin pois. Puuhamiehenä toimi tuolloin Inkerin herttuan titteliä kantanut A.D. Menshikov. Sittemmin palatsi toimi Siestarjoen tehtaan varastona. Vuonna 1782 palatsin jäännökset purettiin ja tiilet käytettiin Siestarjoen keskustaan rakennetun Pietarin kirkon seinien muuraamiseen. Tehdas sai tarvitsemansa työvoiman sekä polttoaineeksi puuhiiltä Suomen puolelta. Itse asiassa asetehdas lähiympäristöineen kuului Suomen suuriruhtinaskuntaan vuosina 1812-1864. Tehdas valmisti armeijalle pistooleja, musketteja ja tykkejä, mutta myös siviilituotteita, kuten saranoita, ovenkahvoja ja kaiteita Pietarin kanavien silloille ja rannoille. Sieltä tulivat jopa sotilaiden uniformojen kuparinapit. Tsaari Aleksanteri II halusi kuitenkin asetehtaan takaisin Venäjän yhteyteen. Korvi keksi tästä 14 neliökilometrin suuruisesta asetehtaan alueesta, keisari lupasi Suomelle Petsamon. Rajan käynnissä 4. helmikuuta 1864 Rajajokeen tehtiin uusi mutka, mutta Petsamosta annettu lupaus toteutui vasta vuonna 1920 solmitussa Tarton rauhassa.
Ehkä olisi silloinkin jäänyt toteutumatta, jos Nikkelin esiintymisestä olisi tiedetty. Siestarjoki on myös osa vallankumoushistoriaa. Epäonnistuneen vallankumousyrityksen jälkeen heinäkuussa 1917 Lenin piileskeli Siestarjoen asetehtaan työläisen Nikolai Jemeljanovin vajan vintillä, josta sitten siirtyi Rosliivajärven syrjäiselle niitylle heinämajaan. Nyt heinäsuovan paikka on aidattu ja museoitu. Museon pyhitetyt heinät tuskin ovat Leninin aikaisia. Rautatien valmistumisen jälkeen entinen työläiskylä Siestarjoki muuttui huvila-alueeksi. Meri, maalauksellinen luonto ja puhdas meriilmasto kiehtoivat. Suomen rajan läheisyys antoi seudulle vielä pikantin lisämausteen. Siestarjoki oli pietarilaisille Siestarjoen riviera, pala ulkomaata ja siitä puhuttiin yksinkertaisesti myös suomena. Pietarilaiset eivät menneet Siestarjoelle vain lomailemaan ja lepäilemään. He menivät viettämään sosiaalista elämää ja etenkin näyttäytymään vertaistensa seurassa. Siestarjoen kylpyläelämä on räikeässä ristiriidassa sen kuvan kanssa, mikä Valkeasaaresta piirtyy Samuli Paulaharjun vuonna 1911 inkeriläiskylistä otettujen savupirttikuvien perusteella. Muunlaisia ei valitettavasti ole. Osittainen selitys on, että Paulaharju liikkui Inkerissä tallentamassa katoamassa olevaa savupirttikulttuuria. Kuva inkeriläisten elämänpiiristä jää yksipuoliseksi. Datniakkojen lapsille oli leikkipuisto kiipeilytelineinen. Puistossa lapset voivat äitiensä kanssa hakea vaihtelua souteluun ja rantaelämään. Erilaiset leikkipaikat olivat Juvosen lapsilla Kaljalan kylässä. Vaikka valokuva on huonotasoinen, vaikuttaa siltä, että kuvaustilanne jännitti. Poika tuijottaa varpaitaan ja kaksi tytöistä peittää kasvonsa käsillään. Lienee ensimmäinen kerta, kun he näkevät kameramiehen. Paulaharju kirjoittaa Kaljalasta, mutta oikein vanhan väen aikuisen, jopa kunnioitettavan näköisen savupirtin näemme Valkeasaaren Kaljalassa. Jo päältäkin katsoen huomaa, jotta siinä on pitkäikäinen vanhus, joka on kokenut ja kestänyt tuulet ja tuiskutkin, ja miksei olisi. Semmoisesta entisen aarniometsien hongista, kun se on salvettu. Muuten, jos tahdot Antin pirttiä käydä katsomassa, saat Antista aika hauskan puhetoverin, joka mielellään entisajan oloista kertoo. Meren rannalla lähempänä Pietaria on Revonnenä-niminen kylä, jonka ylle vuonna 1905 lankesi synkkä varjo. Revonnenä valittiin paikaksi, jossa kuolemaan tuomitut teloitettiin ja haudattiin salaisesti. Vangit kuljetettiin Revonnenään Pietarista kesäisin laivoilla, talvisin junilla. Teloitetut olivat enimmäkseen terroristeiksi tuomittuja ja murhamiehiä. Perinne ei katkenut vallankumoukseen, ja myös neuvostoaikana Revonnenällä teloitetut olivat enimmäkseen vallankumousta vastustaneita ja muita poliittisista syistä tuomittuja. Pietarin ja Viipurin välinen rautatie kulkee Mustajoen varrella sijaitsevan Tipun aseman kautta. 1700-luvulla kylän läheisyydestä löydettiin rautamallia. Raudan jalostus aloitettiin jo 1700-luvulla ja myöhemmin avattiin valurautaa ja terästä valmistava Mustajoen tehdas. Vuonna 1769 keisari Katariina II lahjoitti Mustajoen tehtaat Grevipot-Jomkinille, mutta valtio osti ne häneltä pian takaisin. Vuonna 1880 Tipunaan perustettiin ruhtinatar Enveetjeskemskajalle kuulunut tiilitehdas, jossa oli 200 työntekijää. 1900-luvulla Tipunaan alettiin rakentaa huviloita. Tipunan vapaapalokunnasta on säilynyt hauska valokuva. Tipuna on ainoita Valkeasaaren kyliä, jossa on säilynyt vanhoja Inkerin kyläkulttuurin aikaisia rakennuksia. Yksi niistä on maaorjuudesta kansanrunoilijaksi ponnistaneen Jaakko Räikkösen kotitalo. Räikkönen syntyi 5.10.1830 ja kuoli 22. helmikuuta 1882. Räikkönen syntyi avioliiton ulkopuolella, koska isällä ei ollut varaa maksaa maaorjana eläneestä Maria Vitikasta ruhtinas Lopuhinin määräämää 300 ruplan vapautusmaksua, joka vaadittiin, jotta Maria olisi voinut mennä naimisiin. Maria pääsi eroon orjuudesta vasta, kun ruhtinas Lopuhin myi tiluksensa kreivi Levasoville vuonna 1844. Vanhemmat vihittiin laillisesti, mutta Jaakko pysyi maaorjana.
Ylipäätään maaorjuus oli inkeriläisille vaikea pala nieltäväksi. Mieluummin he muuttivat Uralin taakse kruununtalonpoikina, kun elivät aatelisten talonpoikina Inkerissä. Isä opetti lahjakkaan poikansa kirjoittamaan venäjää ja suomea hän oppi kirkkoherra Schröderin avulla. Jaakko toimi myöhemmin kylävanhimpana, kirkonmiehenä ja sunnuntaikoulun opettajana. Vuonna 1866 hänestä tuli talonpoikaissäädyn edusmies maalaishallintoon ja 1868 piirioikeuden lautamies. Räikkösen runoista tunnetaan hyvin värssy. Me suomalaiset olemme ja suomalaisiksi jäämme, me suomentavat pidämme ja suomalaisen päämme. Mustajoen varrella oli mylly, joka sekin on tuhoutunut jo kauan sitten. Tiedossani ei ole, milloin se tapahtui. Yhä vieläkin tipunan kapeilla kujilla kulkeva vieras aistii häivähdyksen menneestä ajasta ja kadonneesta kulttuurista. Mustajoen varteen lähteen päälle on pystytetty pieni tsasouna. Lähteelle tullaan pitkienkin matkojen takaa tankkaamaan kanistereihin raikasta vettä, jolla uskotaan oleva ihmeitä tekevä vaikutus. Valkeasaarella on ollut merkittävä osa Suomen sotahistoriassa. Vanhalla valtakunnan rajalla sijaitseva Mainila lienee Inkerin kuuluisin kylä. Neuvostoliiton mukaan Mainilassa kuoli 26. marraskuuta 1939 Suomen puolelta ammutun tykkitulen seurauksena 13 rajajoukkojen sotilasta. Kyseessä oli kuitenkin lavastus ja laukaukset ammuttiin Neuvostoliiton puolelta. Mainila oli varsin vaatimaton kylä. Puolet Mainilan taloista paloi maantasalle jo marraskuussa 1919 Pohjois-Inkerin kansannousuun liittyvien taistelujen yhteydessä. Talot oli valeltu paloöljyllä ja sytytetty tuleen. 1930-luvun taitteessa Mainilassa oli 44 taloa, mutta talvisodan syttyessä kylä oli siviileistä tyhjä. Muiden Inkerin rajakylien tavoin Mainilan asukkaat oli pakko siirretty muualle jo 1930-luvun puolivälissä. Rajan pinnassa ollessa Myllynkylässä asui kuitenkin suomalaisia vielä sodan alla. Myllynkylä oli ahtaasti rakennettu. Siellä toimi kaksi kauppaa, kapakka, tehtaan työläisiä hoitanut sairaala ja työläisten lasten koulu, joskin vain pieni osa työläisperheen lapsista pääsi opinteille. Myllynkylästä kotoisin ollut Antti Hyppönen kertoo. Elimme lähellä Rajajokea. Suomessa asuvat Paavo-veli ja isä pystyivät juttelemaan joen yli toistensa kanssa. Joen varrella olivat heinämaat. Heinään mennessä rajavartija tuli aina mukaan. Vuonna 1936 rajalle rakennettiin rautainen esirippu. Ensin se oli kaksinkertainen, korkea piikkilanka-aita. Niiden väliin jäi tyhjä tila. Siihen ei saanut jäädä mitään jälkiä. Jopa Suomesta tulevat eläimenjäljet tutkittiin. Antti Hyppönen jatkaa. Ennen sotaa rakennettiin vartiotorni ja piikkilangat vahvistettiin 7-rivisiksi. Kun kävimme Täniluona kylässä, rajavartija seurasi mukana ja vartijat soittivat tornista torniin. Kun 4.9.1941 suomalaiset ylittivät Suomen rajan ja tulivat Valkeasaareen, Myllynkylän siviiliväestö lymysi pommeja paossa perunakuopissa. Kylää ei ehditty evakuoida, mutta osa ihmisistä oli lähtenyt vapaaehtoisesti pakoon. Suomalaiset tulivat Pappilan puroa pitkin. Meillä oli 3 ruukkia, jossa jauhettiin 6 puuta ja tehtiin massaa. Paroni oli ne rakennuttanut. Suomalaiset tulivat puron notkoa pitkin. Menimme perunakellariin, koska pelkäsimme, että ne olivat venäläisiä. Tulkaa ulos, ne huusivat meille. En uskalla, täti vastasi. Venäläiset olivat varoittaneet, että suomalaiset ampuvat heti. Sotilas kuitenkin vakuutti, ettei tarvinnut pelätä. Isäntä oli vaihtunut, eikä venäläisestä upseereistakaan ollut enää haittaa. Sotilaat ihmettelivät, kun me puhumme suomea. Valkeasaaren kirkoluona käytiin jatkosodan aikana taisteluja. Siinä rytinässä kirkko pommitettiin hajalle. Rintamavyöhykkeellä vielä asuneet inkeriläiset evakuoitiin Suomeen. Jatkosodan suurhyökkäys Karjalan kannaksella alkoi Valkeasaaresta 9.6.1944. Sotahistorioitsijoiden mukaan Valkeasaaressa oli suurempi tulivoima kuin Stalingradissa ja Berliinissä. Kylät paloivat ja Valkeasaari autioitui.
Yhä vieläkin Valkeasaaren maastosta löytyy taistelussa jääneitä esineitä ja keräilijät käyvät niitä etsimässä. Yksi harvoista ehjäksi jääneistä rakennuksista lienee Raijajoen rannalla oleva pumppuasema rautatien ja rautatiesillan kupeessa. Jopa uusi Pietarin moottoritie tekee mutkan pumppuaseman kohdalla. Valkeasaaren kirkonkylästä ei ole jäänyt jäljelle mitään. Sen oletetulla paikalla paimen kaitsee vuohilaumaansa. Valkeasaaresta Pietarin keskustaan on matkaa vain 30 kilometriä. Paikkakunta houkuttelee varakkaita pietarilaisia rakentamaan komeita palatsejaan luonnon keskelle. Hauska huomata, että maku ei ole juurikaan muuttunut 100 vuodessa. Kuvan upeus oli aikoinaan läheisessä Levasuan kylässä. Palatsien rinnalla näkee perivenäläisiä virityksiä. Tässä paikallinen internet. Kasvot kertovat, että myös asukkaat ovat vaihtuneet. Tämä kuoppainen tie oli Viipurin johtava maantie viime vuosisadan alussa. Nyt samalla paikalla on nelikaistainen moottoritie. Valkeasaaren soraharjut madaltuvat Pietarin teitä rakennettaessa. Luonto saa väistyä paisuvan Pietarin tieltä. Myös Nord Streamin kaasuputken alta on kaadettu valtava määrä metsää Karjalan kannaksella. Suomenlahden pohjukka on pahoin saastunut. 10 vuotta sitten ilahduin suuresti kuullessani, että Suomen ja Venäjän luonnonsuojelun yhteistyöhankkeena suunniteltiin Inkerinmaan luonnonsuojelualuetta. Hanke oli esillä Pietarissa huhtikuussa 2013 pidetyssä Itämeri-foorumissa, jossa silloinen Venäjän pääministeri Dmitri Medvedev vakuutteli, että Inkerinmaan luonnonsuojelualue tulee toteutumaan. Selvittelyn tuloksena sain tietää, että Inkerin nimeä kantavaa luonnonpuistoa oli suunniteltu Tytärsaareen ja Seiskariin, siis alueille, jotka eivät missään historian vaiheessa ole kuuluneet Inkerin maahan. Nimeä perusteltiin sillä, että Inkerin nimi on historiallisesti tuttu. Tilanne on vähän sama kuin Denis von Tsivin kirjoittamassa venäläisessä näytelmässä Aikuistumaton poika. Siinä näytelmän pääsankarin, laiskan aatelispojan äiti, oli sitä mieltä, ettei aateliston tarvitse tuntea maantiedettä, sillä kuskihan tuntee tien. Lähetin kesällä 2020 kyselyn ympäristöministeriöön, mitä hankkeelle nyt 10 vuoden kuluttua mahtaa kuulua. Kun vastausta ei ole kuulunut, herää epäilys, että hanke on haaksirikkoutunut ja uponnut Suomenlahteen. Tämä vanha Levasuvan rautatieasemalle johtava tie on ehtinyt todistaa historian hirmutöitä. Rautatien ja valtatien tuntumassa sijaitsee Levasuvan uhrilehto, yksi Stalinin ajan järkyttävistä muistomerkeistä. Levasuva on kymmenien tuhansien vainoissa teloitettujen vainouhrien joukkohauta, jota nykyisin vartioi Molokin kita-niminen peistos. Vuosittain 30.10. poliittisten vainouhrien päivänä Pietarin kaupunki järjestää Levasovassa muistotilaisuuden. Paradoksaalista on, että Levasovan taajavan katujen nimistö on jämähtänyt neuvostomenneisyyteen. Siellä on Karl Marxin valtakatu, Rauhankatu, Työnkatu, Vapunkatu ja Ystävyyden katu. Inkeriläisillä on uhrilehdossa 2 muistomerkkiä. Niistä vaatimattomampi on entisen Inkerin piispan Aare Kuukaupin suunnittelema risti. Toinen on vuonna 2004 pystytetty arkkitehti Roman Svirskin suunnittelema muistomerkki, johon on kirjoitettu teksti. Tämä merkki on pystytetty muistoksi kaikille suomalaisille, jotka kuljetettiin teuraaksi neuvostovallan aikana. Puihin on kiinnitetty omaisten tuomia muistolaattoja, riipaisevia tuskanhuutoja vainoissa menehtyneille miehille, vaimoille ja pojille. Isä vangittiin 1937. Ei hän ehtinyt olla krestissä kuin kuukauden ennen kuin ammuttiin. Hän on Levasovassa. Sitten myöhemmin kävin suuressa talossa tiedustelemassa isästä. Sain sieltä todistuksen ja valokuvan. Hän näytti kaikki sen, mistä isää syytettiin. Hän oli kuulemma sanonut, että yksityismaanviljely on tehokkaampaa kuin kolhoosi. Se riitti. Levasova on osa vainon vuosien kärsimystarinaa. Levasova on osa vainojen vuosien kärsimystarinaa. Lempaalasta kotoisin olleen Yrjö Miettisen kuvan yläpuolella on koskettava kirjoitus.
Ilmiannot ovat mustien väristen ravintoa. Ilmiantajat kirjoittavat kirjeitä naapureistaan ja ystävistään. Musta väris vei monen parhaassa iässä olevan tuntemattomiin. Nyt kaikki pelot ovat menneisyyttä, aivan kuin niitä ei koskaan olisi ollutkaan. Kertokaa kätyrien ja ilmiantajien jälkipolville, kuinka kauheita olivat yön äänet. Alkeasaaren retkemme päättyy surullisiin tunnelmiin, mutta Rajamaan menneisyys on myös taistelujen, karkotusten ja vainojen historiaa. Täytyy vain uskoa, että maailma viisastuisi. Kiitos sinulle, kun olit mukana jakamassa tätä tarinaa.